jatkuu. Nyt jatkuu jälleen. Kuinkas koskaan kirkkoon et sä aikoinasi tullut, ja joulunakin juovuspäissä heiluit niin kuin hullu. Okei, mä luulen, etten tiedä, onko tässä nyt niin hirveästi enää pelattavaa kaankaankaan. Mamma. Oh my goodness. What Sherry? Is happened here? Claire? Sherry, are you alright? Are you alright or what? Oho. Sillä on pahemmanlaatuinen T-virus. Vai G-virus? I'm here to help. Mikä virus se nyt enää on? G-virus. Eks okei? Okay? En tiedä. She can't be saved. You're her mother. Get in here. You don't understand. Minä tekisin kyllä kaikkeni lapseni eteen. This conversation is over. Wait. Wait. I can treat her in my lab. It's not far away. Kylmä kämppä vittu. Ei ainoastaan se, että ne leikkaa ihmisiltä tuloissa, vaan ne leikkaa kaikista lämmityksistä ja kaikista sellaisista. Jumalauta, mikä maa tää Suomi on nykyään asu. Vittu, toi jalkakaan ei oo parantunut ollenkaan. Menee sit lääkäri, kun pää on kainannut seuraavan kerran. Eikä tässä kauaa meekään ennen kuin se saatana harteitaan tippuu, kun hajonnut niin vitu. Sisältä käsiin ja ulkoa. Kyllä mä sut kuntoon saa. Mä en kyllä muista saa, mutta yritetään ainakin. Head to the lab. Where is to the lab? Head to the lab. Sitten ei päässyt. Lappra ei oo kaukana. Missä se kaapelikaara oli? Mä muistan missä se oli. Perkele. Hei, täällä oli muuten yksi vittu, mulla jäi se yksi saatana ottamatta. Hei, se yksi. Voi vittu. Se meni jo ohi muuten aikoja sitten. Se oli se karnevaali juttu, missä oli se koodi. No tuskin siellä hirveen tärkeetä. Well, most of their shit no. Sellaista sattuu. Suokaamme anteeksi nyt erheitä minullekin, ihminenhän minä vaan oon. Eikä mä oon mitään GameQuidea kattonut, niin mä nyt tässä menemään miten menkään. Mut se oli tos kattokes. Se. Missä se oli? Oliks tossa jossa? Ei, no mut se oli siellä kuitenkin. Häh, missä siinä? Missä häh, mitä häh? Siinähän se on. Joo. Si. Access granted. Piatsch! Ihmettelee saatana, et jätkää ja saatana se on. Mut mä oon se on. Kai silloin saa hullu olla, jos on se. Pitääks siihenkin olla jotkut paperit? Pitää opiskella hullun paperit, et saa olla mielessä. Onks täällä mitään tavaraa? Nyt ei oo se turning back, hei. Käykö mä kattoo vielä, et missä se oli se? Mä en usko, että mä pääsen sinne. Ei vittu, niin pitkälle en mä jaksa vittu hakea yhtä jotain. Siellä on sit joku vittu pistoolilipa. Se ei vittu, nyt lähetään.
lähetä menemään. Hei, minkälaisia ammuksia tässä nyt oikein? Final destination. Siellä oli se yksi lukkojuttu ainakin ja sitten toinen ja Pharma Files ja kaikki. No niin, nyt vähän jo vaatetus tuolla lailla se pitää. Se antoi sen lempirotsi. Nyt kyllä hirveän hyvältä näyttää. Brother gave it to me. You know it's supposed to be lucky. Oh yes. Are you kidding me? You were doing just fine without me. So I came along and got you into trouble. I have something of yours. I don't want it. Really? Why not? So pretty. Pretty woman, go to town to treat a pretty woman. For my birthday last year. Satana. All I really wanted was for her to be home more. I know it seems like your mom doesn't care, but... Hey, Sherry, come here. Hang in there, okay? Now, arriving at next. It's okay. I've got you. Come on. Moi tokkisa. Voi tokkisa. Miten siitä nyt silleen visi? Jaa, täällä on jotain. Pääse sinne, jotta jotta. Jos ei zombeja ole, niin täytyy itse yrittää. Just hold on, Sherry. Koko. It's okay. Jerry, Jerry Lee. No sitä ei kyllä ole tainnut. Oliks ne laulaja, mutta Harry Harry Roll? Ei ne tainnut olla. Mut se jätkä on kyllä niin naismainen. Vittu, mä en nyt muista mikä se yhtä. Okei, okay, tää on nyt se alasteidenkin. Investigate the lab. Nyeh. Lab. Mihin? Aha, tänne lab. Mä lyylen. Okei. Hui! Mitkä koko luulette noitten olevan? Kuppikoko A, B. Kai niitä on jotain A kautta B ja B kautta C ja se. Mä luulen, että nämä on B kuitenkin rinta. Koko? Hey Sherry, I gotta go. You stay right here though, okay? I'll be back soon. I need your bracelet! Juu! Kyky. Oho, important. Gay-virus. Emme te tiedä tarvittatuutta tietoa tästä tyttö. Okei, mappi löytyy. Thank you. Se on siellä. Oliks tuolla jotain? Item box. Se on ihan vaan item box. Mä luulen, että mulla on aika nice item. Oho, mulla on kyllä vähän tilan puute niin ja näin. Testään panoslinja. Ei, kun tuostahan se vai. Onks toi perusammus ja toi on niitä spessuammuksi? I think so. I stink so. Hei. Siellä on jotain. Köpytjä. Töppy Jackson. Sara Takashi. Old page. Anthony Wild.
Siri Archer Desmond Locke. Mm-hmm. Sinne ei piässö. Täällä on item box 2. Mä luulen, että mä en ota nyt tota, koska mulla on vain yksi panos ihan. Mihinkä tätä vielä tarvitsee? Seepi. En tiedä. En todellakaan vittu tiedä. Mulla ei oo oikein hirveen hyvin tuo panosasia. Mä voisin ottaa nää kaikki täältä, jotka voi tiputtaa poikkeen ihan huvikseen. Ettei ne oo tossa tiellä. Toi videokasetti oli kyllä ihan tyhjänpäin. No vittu. Hetkinen. Mulla oli muuten yksi avain siellä, mitä mä en käyttänyt kanssa. Tätänä. Menkää tuota tonne. Kun mulla on nyt nää kellotetut aseet. Mä voin tohon seivata. Tutkitaan tätä laboratorialyettä. Katsotaas vähän karttaa. Jees. Eipä siinä tuo muuta suuntaa kuin siihen suuntaan. Ja mä en usko, että tuo aukeaa. Siihen tarvii sinisen passportin ja mulla on vain vihreä. Okei. Okay. Yeah, ja vettä vaan, mut kyllä mä oon tossa mietin, että pitääks kohta käydä kaljaa. Hoho! Pikkuseksi tehokas. Ehkä mä vaihan tohon. Tää saattaa olla nyt tehokkaampi muutenkin. Miehän löysi tää vähän tästä. Oho. Takaata tulee ihan sellainen. Ei vittu, mä heitin flash grenadi. Voi hyvänen uika. Ai joo. Jaaha! Missäs mä oikein? Se häkeltyy onneksi. Morjens vittu. Nähdään ensi joulua. Ei se oo se tehokkaampi ampuma. Täällä on pancakes. Yrjö pancakes. Täältä mä pystyisin ampuun noin vaan. Sillä lailla rauhanomaisin. Oletko ne muuten tänne? Mä voisin muutama karsi tosta pois. Onks siellä vielä jotain? Oi, minua vähän pelottaa, mutta ihan pikkusen vaan. Gunpowder Large. Large kalsarit löytyy siitä Largelle etuvarustukselle. Mitä siinä on? Puukko. Oho, morjens. I am fire!
oli. Kohan se. Tää lataa kuitenkin aika nopeasti, että tuo tulee, mä tiedän, että toi tulee, sen mä muistan ainakin. Hämmäti, hämmäti. High voltage concerto spark shot. Mm-hmm. Alright, alright. Nothing. Oh yes. This should come in. Jep. Mikäs tää? Muh. Miten helvetis tää toi? Mun pitää tota vähän katsoa. Mun mielestä tota pystyy tuohon käyttämään. Muff. En tiedä. Nyt täytyy selvittää. Se oli se kauhistuttava paikka. Ehkä mä tuun tonne vielä takaisinpäin, kun tuo juttu tuolla. Circuit Breaker. Siellä on handgun ammoksia. Ja mikä toi? Needle cartridge. Onks mulla semmoista asetta? Needle. Neuloja. Naulaa. Seivataan taas, toi meni aika hyvin. Ei, onks tuo jotain? Ei. Area 1 ja 2 ja 3. Urea 5-2, tähän kustaasi. Ui vittu, mun vatsa sanoo blujujui. Onko tuolla jotain? Alpha Ghost Target Movie, Best Area, Must Going, Retrieve, G-Virus, G-Virus, This Ghost Under Jordan, This Alpha Area, Destiny. So, we need some viral agents in the West Area. Purple! This is blue! Toikin on lila! Retuliininen, kuin puoli raaka mustikka, miten se olisi kaverille. Se on sen värinen, se oli laittanut mobiilattia siis sinne juurikin. Mä oisin voinu jättää näit juttui. Neljä paikkaa. Mä en mene takaisin päin. Kyllä täällä ois iten box pakko mastia olla. Mitä noi on? Lepikoita. Koiperosi. Onks jotain gääsiä jostain? More gas. Mä onko täällä mitään? Sä pase sinne, katsos vaan. Hopsista hoiakka, kun et pase sinne. Jepi. Oh,
Han pöör. Mä miksaan nuo. Combine. Oh, combine. Oh, yes, oh yes. Säästelen nyt noita. Mä en käytä tota, koska mulla on niin paljon. Mä käytän tuota. No mä voisin kyllä ehkä ottaa tän. Mihinkään tätäkin tarvii? Eikä sitä enää mihinkään tarvii kuin syyväriin sitä silloin. Sä olisit päässyt siinä yhdessä vaiheessa sillä plug-ilmeneen. Eipä tullut uoteltu sitäkään. Kyllä mä sen viimeksi käytiin jossain. Mutta kun on jätkä, niin jätkäksi myös jääkin. Senior staff clearance required for no, niin, niin, niin. Niin aina. He. Pitääks... Vai tästä puukaa? Hä? En tiiä. Täällä tulee muuten niitä äklöjä sompeja. Joo, tos. Sun pitää osua oikeisiin. Tuohon. Tuohon, ei oo. Tuohon. Sitten painel tuo. Melkein. Oh. Alkaa olla jo aika kriittiset paikat! Vittu, se oli just kohillaan. No ei vittu, rankyrsä. Bitch! Sanoitko bitch? Mitä siinä? Blast grenade, blast grenade. Okei, mä katson tota kohta, kun mä asettan tsekannut tän huoneen. Ei muuta. Kooti. En tiedä varmaan kootia vielä. Rapsutin päätäni. Dispensing solution now. Minkä se sieltä ruikkasi? Disperance catcheritsu. Siihenkö tulee sitten? Sitten se... näyttää joltain jedimiekalla. Door. There is something in here. Mikä vittu toi? Arvatkaa, herääkö se jossain? Grenade. Hei, siinä on joku koodi tossa ylä. Mun pitää... Se on niinku kaksi L-ää noin. Sitten on yksi niinku noin. No joo. Joo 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 joo. Go go go. Siinä on tommonen koodi. Se on niinku noin. Viisin sitten. Noin, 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 noin. Noin, sitten kaksi viivaa, noin. Sitten on kaksi L, noin. Ja sitten niinku näin.
vähän kestää nyt, kun mun pitää muistaa, että kun mulla on niin huono muisti. Mulla on niin huono muisto. Ai jaha, vitu pään plant. Hoho, vittu kattokaa vähän. Ei oo ohjaimella meinaa mitenkään kovin hyvää helppoa. Vittu, ne on ihan kuin juonut kaljaa ja röyhtäilee vittu siellä. Se oli sillä, että... Nyt oli kaksi tommosta ja... Aha! Se aukesi. Ai tässä näkyy jo. Se toinen oli... Tässä meneekin sit kauan, jos mä rupeen tota arvuttelen. Sitten jotain muuta. Mut mitä? Perään. Mä kokeilen nyt vaan pari kertaa. Jos vahingos keksiskis. Ei perseis. Täytyy ensin toimittaa. Goodbye, goodbye, goodbye. Okei, täällä on jotain kumpaa suuntaan. Onkohan sillä väliä? Täällä on ainakin jotain. Onko? Mikä on? Katsotaan. Mikä toi on? Gunpower. Katsotaan mitä tässä nyt tulee. Siitä tulee varmaan... Jaha, jaha. Siitä tuli niitä, niin. Mikä toi? Circuit board. Where I am now? Where I am now? Tässä tuli jotain keljuja kaifareita. Mä muistan sen. Mulla ei oo mitään hyviä asioita. Onko mä nyt hullu, kun mä menen tänne? Ilman parempaa asustusta. Hullua mä oon. Rehkeesti vaan. Uskotteko, että täällä on jotain? Jep. Siellä on muuten joku köödi! Mä piirrän sitä. Iso pallukka. Sitten pieni pallukka. Sitten iso tatti. Toi on just se koodi, hei siihen. Tää on vielä leveämpi. Mä luulen, mä luulen. Murf. Eddie Murphy. Mä menen vähän taaksepäin. Mä menen avas. Mä en uskalla tulla tonne ennen kuin mä käyn hakeeseen. Mikä se nyt oli? Granite Lancer. Granite Lancer. Koska mä tiedän, että sieltä taitaa tulla niitä likkereitä. Koodin sit kun mä tuun takaisin. Tää menee nyt tämmöseks, mutta parempi katsoa. Ai vittu, nää herää koko ajan uudelleen. Missä vitussa se on? Tää vittu pitkä. Nyt mä otan kyllä kaikki paraa.
ottaa se mukaan, niin ei tarvii istukasaa. Lalalalala, lalalalala. Flame rounds. Syver key se kävi käyttämätä. GM76, yes. Ai se vaatii kaksi paikkaa, jäi jäi. Mä säästän noita raniitteja. Laitan toisen puukon tonne. Miksaan noi. Mä käytän nyt tota päikkäsel. Vai käytänkö? Käytän, kun mä oon niin hopsu. Okei. Ai niin, se granaat on. Vittu, sen takia mä tänne tulin. Joo. Okei. Saving. Oliks mun life? On mul kakski. Kolelo pojojo. Sitten mennään taas. Tää menee säätämiseksi, mut säätämistähän tää on. Ei vittu! Mä haluun se puukko takasit, saatana sun. Vittu ku heiluu. Ei vittu, just lataamas ku oli siinä. Ei vittu kuullu. I need you back! Ei, mä menin kyllä nyt ohi. Okei. Se oli se koodi, oli... Tuo. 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 Jep. Se oli varmaan se. Käy kattoo, että mikä vittu se oli. Ei tuu mitään nyt mieleen. Hei, tässä oli joku memo. Okei. Fine by me! Mä otan näitä, koska sieltä tulee likkereitä. Ihan varmaan tulee likkereitä, kuulkaas. Manual mode engaged. Adjust amount of solution to match cartridge capacity. Okei. Okay. No mitä? Pitää saada tohon. Oho. Häh? Mitä vittu? No joo, se meni niin vituksi. Kuinka on tässäkin taas menee.
perseen reikä. Siinä on ihan liikaa löpö. Niin se tyhjentää tosta tohon. Ei ku just tohon. Toi löpömäärä pitäisi saada siirrettyä. Se siirretäänkin nyt tonne. Ja sit tää valutetaan tonne. Ei se menee liian vitu. Liian pilluiksi. Katsotaan jos tää. Ei vittu, puuduttavaa. Tässä menee tunti vittu. Niissä on saman verran. Vittu tästä nyt on mitään. Saatana, saatana. Tunti menee tähän vittu. Helvetillinen paniikki vittu. Et joutuu tuli vittu vetää tätä lypsykonetta. No nyt sinne jäi se vitu määrä mitä pitäisi jäädä. Ei, se menee liikaa. Vittu. No nyt siinä on kaikki saatana juicet siellä. Ei, kyllä se niin pitää varmaan tehdä. Mutta muuten sä et saa sitä väärin. Oisko? Oisko? Yes! Vittumainen bitchle! Jee, jee, jee! Seivasko se vittu? Seivasko vittu, jos toi joutuu uudelleen menemme itkemään rupeaan. Se haluu vielä muuta kamaa sinne. Tiedämme mistä sitä saapii. Ai laulaa dyödäsi dee. Mitäs mulla on täällä muuten? Tuu. Tuu, tuu. Tuota ei muuten tarvitse enää edes. Goodbye, matapakepai. Goodbye, matapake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 p
Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty. Ei halu. Ei. Onks noin vähän niinku cheatteja niinku joo joo joo. Mä
tiesin, että ne tulee, mutta silti mä olin jotenkin aatoksissani. Ei vittu, sieltä tuli ai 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 vitu kyrsät. Oi vittu, täällä on väkeä. Ei vittu. Pitäisikö tappaa nää kaikki ihan huvikseen? Kuti vittu, kallisarvoinen kuti vittu. Ei. Ei! Ei herra jumala! Nyt kyllä riitti ton vittu. Ei, kato! Ei osu mihinkään. Ei jumalauta mihinkään. Vitu perkele. Vittu, toi polve ei osu. Jumalauta. Kuole millään saa. Muuten meni aika hyvin. Vittu, kun mä ammoin noit tärkeit, noi on helvetin hyviä, kun ne pajauttaa kerrasta, saatana päähän paskaa. Vittu. Vähän kyrpi kyl, kun meni vituiks tossa yhdessä vaiheessa ja yhdessä. Noin se tehdään. Satan. Onks tää? Eiks tää oo mitään? Siinä meni viimeinen. Saapa rauhas kulkee vittu tässä. Kolme panosta. Vaihdetaan vittu jäkään. Perus zombi. Vittu, eikö paljon jäljellä jää? Panoja. Vähän nahkeita kyllä. Tuitte. Oho. Sorcerit. Nahkiata tota nahkiata. Missä vitsassa me on? Senior Staff PC. Sprinklers. Gun Power Lords. Blue Herb. Oh, yeah.
No niin, signal modulationi vittu. Arvatkaa vaan, meneekö nää yhteen. Ei muuta mene. Mikä tää? Se on siihen aseeseen vittu, spark shoot. Siellä, oho, vittu, hajotti se ihan turhan takia. Ha! Sattuu. Täällä oli ainakin yksi tommonen modulator. Murfi. Sinne ei päässyt. Ah. Se pitää ensin varmaan tota... Wait, what was... Mitä helvetti? Päh! Se oli Murf! Hei nytte. Who's the daddy? Oh yes! Täällä on must something. Olla jotain. Must. Save out place. Joo. Mitä siinä on? Joo. Gunpower. Oho, mutta hyvin. Näitten saadaan. Gunpower. Säästetään niitä tätä. Sparkshot? Missä se sparkshotti? Tos. Ho! Ei oo yhtään patia. Yes! Hyvin männö! Mutta männköt! Mennään vielä vähän eteenpäin. Just kun meni. Kyllä meni jätskästi. Tää on tutkittu juttu nyt. Mamamo? Nothing? There? Something? Huh? Huh? Hey? What? Hey? Täällä. Kieli keskellä. Welcome back. Dr. Lee, you have 5 new messages. Arvaa vaan herääkö. Arvotkaa nyt ihmisiä. 5 new message. Lil Centric.
Selvä. Olen vielä toistaiseksi. Katsotaan, jos tänään tosiaan kiva ölkki. Pitääks toi todella? Ilmeisesti. Cooling sequence in progress. Se pitää coolin. Kylmettää jotenkin. Cooling. Okei. Okay. Nice to know. Siinä. Gunpower. Arvatkaa erääks toi vai? Ei herää. Onks mä tutkinut tän alueen? Ei kai muuta cooling aid. Oisko se nyt siinä, että menis sinne viemään siihen bland. Mä luulen, että tässä olisi hyvä paussipaikka jälleen. Kato. Gunpower! Bracelet! Ai, toi pitää muuta laittaa valmiin. Pidetään paussi tässä vaiheessa. Eiks je? Se on moh.